Tietysti.
on aika hämää. Crouch. Niin siis, full crouch. Sillä on siivet niin ylhää. Voihan se olla tietysti. Joo. Tällä ei, kun ei, ei pelaa peliä. Niin, aivan. Kuitenkin siivet tulee niin korkealle, niin ei näet lainkaan kyykkimistä. Tai siis niin. Näyttää, kun katsoo tarkkaan, mutta toi... Onhan siinä pointti. Niin. Joo. Itse on niin tottunut noin esille. Nimenomaan. Pelais, niin kyllä toi sen näkyy. Kyllä. Tää kroppasmies on kyllä aika kova. Uikka. Puoleen. Avot. Hyvä, Tuopos. Mä sanoin ennen turnausta, että Tuopos tulee olemaan kova. Näin on. En mä tässä ole muuttu sitä, että matsi lopulta pääsee kuvaan ja tehdään mahtelukulmasta. Ahaa, semmonen on alkamassa. Joo. Mitäs tuota näkökulmasta? Nyt on myös soukkoja tehty. Ei oo vielä muita. Ei. Säfä meni jo. Tai se siis lohkot meni jo. Oletko sä ennen Tekkeniä vai? Samaan aikaan alkaa. Mut se on kun se pelataan kahta erävoittoa. Ja siinä ei oo mitään toi, sitä että täytyy pitää pakkaista hammoa. Niin joo, niin menee nopeasti. Huomattavasti nopeammin. Oi! Täällä olis kohtanut matsin kunnolla. Tässä on tuolla selkeä kaksuna lähdä. Avot. Jyrkeä. Mekaa palko. Onko kerrassa on sellaista tyyppiä kuin Soul? On. Kyllä. Että pelaa. Ei, se on, oli jossain tuolla. Joo, okei. Se on Shaderin lopuus. Joo. Viimeiset pelit on käynnissä. Eikö viimeiset matsit on käynnissä? On tää mikä on käynnissä. Katohan kantanen. 1-1 on matsit ja 2-1 erä Tuopoksen. Tässä on muhimassa ylläri. No, eikö tuo torjua? Ei. Se on ihan käännetty. Joo, se on käännetty, joo. Siinä on se arpa siinä maassa, että kumpaa painat. Mutta tuo on se, mikä tekee nimen kamaakin. Kumpi torjuu vastasi? Minkä? Kumpi torjuu tuo heitä? Mikä on se kakkonen? En mä oo varma. Kummatkin on heittoja. Joo, mutta se ykkösheitto ei ole niin pahalla. Oh.
jatkamme jälkijoulua! Tähdettelu heikko. Ai! Ali poikki. Oi vittu. Yks yks. Ei, eikö se ollut 2-1? Mun mielestä se on 2-1. Eikö? Niin. Juu. Haa joo, sori.